Meininki on Afrikan kaupunki on mukavaa. Niin tässä on 2 kaistaa sitten eteenpäin. Nopeusrajoitus 60. Täällä on kyllä aika aito meno. Jotenkin turhan tuttu tää meininki, että tämmönen aivan paska hiekkatie ja sumu ja sadeet. Kauhea hiekkatie perille, vettä sataa, ei yhtään liikennettä, paikka umpi täynnä. Perus meininki. Miten äsken kävi? Ei käynyt mitään kuule nyt. Katsi se, että ei löydetty nettiä vieläkään mistään. Mistä kamera pois, mä otan päisin kohta? Heitä se veinen. Täällä ei oo satanut yli vuoteen. Tänään sataa. Paikalliset on tyytyväisiä, kun kasvit saa vettä ja silleen, mutta mä en oo ihan niin iloissani. Mutta koko kaupungissa ei oo nettiä. Mä äsken yritettiin mennä kaupungin ainoaan kunnolliseen ravintolaan. Se on kiinni. Ei mennyt vahvasti. Ei, nyt menee erittäin heikosti tällä hetkellä. Mä oon syöty tänään 1 leipämiehen. Se oli erittäin rasvainen, siinä on paljon energiaa. No juu, energiaa riittää. Ei mut oikeesti vähän hajottaa. Löydettiin kyllä 1 paikka, tai siis yösiä on nyt Se vaikutti oikein hyvältä. Joo, mutta jotain... No. Internet löydetty, internet hoidettu, viestit hoidettu kotiin. Nyt lähdetään pohjoisen rannikkoa pitkin auringon perässä. Täällä on nimittäin pilvistä. Saamalaulu, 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 aina saamalaulu, saamalaulu, joka päivä saamalaulu. Huono tie, huono laulu, hyvä tie, hyvä laulu, aina laulu, saamalaulu, on. En tykkää tästä paikasta. Täällä on epämääräistä jengiä, vaikka noilla näyttää olevan erittäin hyvä meno, kun ne grillautuu saa tanssii. Niin. Ei mene hyvin meidän auringonetsintä. Mitä pidemmällä ajetaan, niin sitä enemmän sataa vettä. Pelotti joka kertaa käydä kaupassa täällä näin. Oikeesti mä en tiedä mikä täällä kaupungissa on meininki, mutta kaikki katsoo meitä niin sairaan vähämielisesti. Jep. Ja skidit pyytää rahaa ja muut katsoo syödä, että ne haluaa tappaa meidät. Ja huumekauppiaat yrittää pysäyttää auto. Niin. Täällä ei oo hyvä meininki. Missä ollaan? Kerro heti. Kerro heti. Kerro. Pysty. Ei pysty vai? Taisin jallittaa. Mä näin antasit äsken. Mä muistin se. Mä kuulin kun sä hiippailit siinä. Afrikkaa tää on. Afrikkaa. Oh. Vittu en mä tiedä. Joku tämmönen viitsimästä. West Coastia täällä. Port
Sons. No niin, tuli se sieltä. Meiltä oli aina USB-kaapeli hotellihuoneeseen. Johtaja lähti perään tuomaan sitä. Palvelun pelaa. No. On näissäkin kaupungeissa näköjään jotain hyvää. Villirannikko ei ole tuntunut kauhean kivalta. Me kuultiin hyvää tästä näin, luettiin hyvää. Ollaan tavattu pelkästään vihamielisiä pieniä, pelkästään mustiin kansottamia kaupunkeja, joissa on pelkästään tommosia huumehörhävalkoisia superhippejä ihan paskois hostelleissa. Jotka on kalliit. Jotka on kalliit. Ei ole nyt ihan meidän makuun, koska me odotettiin, että päästään vähän Palmualle rauhassa olemaan, mutta kun koko ajan on kauhean vihamielinen tunnelma täällä näin. Jatketaan matkaa pohjoiseen rantaa pitkin. Saksalaiset on tullut Saksasta asti tänne autoon, tuossa on Saksan rekkarit. Niillä on 2 vararengasta ja kiskot mukaan. On ne näkee selvinnyt tänne asti. Respect. Tommosen mekin voitaisiin Karjalan kaupunki. Joo. ukanti ke ngoku naye sawungena kwingoma ne and then koko ke sana sawungena kumdlalo wethu. Tää on 4. päivä nyt pelkkää ajamista. Et lähdetään aamulla heti kämpiltä ajamaan ja ajetaan kunnes on pimeä. Ole etsitty jotain kivaa paikkaa, missä vois vähän rentoutua ja olla pari yötä. Mut meitä loppuu hitto aika. Ja koko ajan harmaat ja välillä ripottaa vettä ja välillä on sumua ja välillä on pelkästään pilvistä. Ja maisemat on ihan koko ajan sama. No, mäkistä nummeen ja ränsistyneen taloja koko ajan. Jengi näkee vähän väliin rötvää tuossa jossain ojasti ja koskessa. Se on aina mikä täällä on nähtävä. Ne samat tyypitkin on nähty jo. Aina samat tyypit. Aina samat tyypit. Onneksi meillä on vielä tässä useampi päivä jäljellä. Ei... Vielä on toivoa, Vielä on toivoa. Leipästä. Peri-kastiketta. Ja cheddar. Onko hyvää? Sano om nom. Sano. Sano om nom. Sano. Kiitos. Aika jäätävä kamaa. Hyvää ruokaa. Tää on meidän lounas. Niin. Matka ei västä. Hieman tattuukin talake. Ja hampaisit. Hampaisit. Eastern Capen raja on tuossa kilometrin päässä. Ja siitä alkaa perse. Tää Vasulun Natalin puolella on mahtavaa. Saman tien rajan kohtaa meno muuttuisi täysin. Joo. Tää rannalla saa olla, no sanotaan melkein rauhassa. Ja täällä ei ole yhtään pelottavaa. Täällä on mukavaa. Me oltiin 4 päivää Eastern Capessa. Me ei nähty yhtään hyvää paikkaa. Eka minikaupunki. Rajan toiseen puolelle, Vasulun Natalis. Mahtava meininki. Otettiin turhaa onget mukaan tänne rannalle. Täällä on muutamia lajeja, kalalajeja, joita ei saa kalastaa. Täällä rannalla. Just kun me meinattiin, että niinku tästä laitetaan sopat tulemaan.
Afrikassa tämmöistä pitänyt olla. Täällä on alkukesä. Täällä on 15 astetta ja tuulee. No onneksi ei sada nyt. Huomiseksi on luvattu lumisadet sinne, missä me aikaisemmin oltiin, tuonne Drakensbergille. Joo. Vuorilla sataa huomenna lunta ja täälläkin on heavy rain. Voi. Huonosti menee. Kontrasti eiliseen ja tohon Eastern Capeen. Sen kun kovenee vaan. Äsken tuli, täällähän on jo pimeetä. Äsken tuli eläkeläispariskunta vastaan. Ajoivat Porschella kattoa alhaalla täällä pimeällä. Jep. Mä en usko, että Johannesburgissa tai siellä eilisessä Port St. Johnissa itse en tekisi niin. En minäkään. Täällä on semmoinen olo, että tarviiko näitä auto-ovia nyt laittaa lukkoon. Kontrasti on melkoinen. Et varmaan muista, missä kaupungissa nyt ollaan. Southbrook. Älä. Welcome to South Africa and to Southbrun, Natal South Coast. Tänään ollaan taas menossa rotkokeinuun. Taas yritetään joo. Mitä? Sua kuulemma jotain jännitti tai jotain muuta. Joo, Itkit tunissa sitä mä kuulin. Sitä rotkokeinusta valitit. Näin ei tapahtunut. Sitä paitsi sä olit se, joka heräsi taskulampun vierestä. Tai se taskulampu kainalla. Ei taskulamppu rotkokeinulta. Saatte hyönteisiä vastaan. Totta. Niin että pelottaa jo. Kai se täytyy hoitaa tästä pois alta, niin ei tarvitse panikoida sitten enää. Tai tehdä mitään muutakaan. Niin. Se saatana päristelee takaisin, mut kerro silti. Oli tosi äkkiä se pudotus. Pelkäsi aivan saatanasti. Ei se oikeesti, jos nyt kun tuossa reunalla heilus vähän kauemmin, niin se ei näyttänyt ihan niin pahalta. On se. Kyllä se on sekä paha. Aluksi kun tuohon reunaan meni, niin oli silleen, että iso aamari, että ei tässä uskalla seistä. Saatiin hypätä tonne alas. Mut se just se, kun siinä ei ole kauan. Valjat päälle, kun toinen potkaisee just alas, niin Niin. ei hiitä jarruttaa. Niinku, ehkä mitä se olisi ollut? Korkeintaan 10 sekuntia ehti pelkäämään niinku tosissaan. Kyllä mä pelkäsin sen jälkeenkin, koska ne köydet heilu. Niin. Mut niinku se varsinainen pudotus. Ja sama tava sit olisi kuollut, jos siellä puolesvälissä olisi pudonnut alas. Sitten ne hyvänä vitsinä oli vielä maalannut semmosen valkoisen, kun on toi kuolinsyy-tutkinta, niin semmosen ihmishahmo sinne pohjalle. Hehe. Leikkimielellä, leikkimielellä. Sulut piti täällä juhlii, täällä roikkuvalla kivellä. Ja sit, ketä vastusti kuningas Chakaa, sai monoa. Pistettiin kävelemään täältä kalliolta alas. Ja tosta sitten ihan hullu pudotus. Luultavasti eivät selvinneet. Luulen kanssa. Ehkä se oli tarkoituskin. En tiedä. Tuhmat sulut sillä tavalla työsivät ihmisiä kalliolta alas. This is to end. Kuuliko Saka silleen, kun se potkii alas? Kyllä. Mä luulen kanssa. Siitä on jyrkkä pudotus. On. Ui.
En olisi halunnut olla eri mieltä Shakan kanssa. Ettei koko päivä mene pelkäksi jyrkänteet alas hyppymiseksi, niin heitän pieni kävelylenkki tässä viereisessä kansallispuistossa. Tiedätkö kuka täällä asuu? Hänen etunimensä on Bill. Hartsian Pili. Hartsian Pili. Ja mitä Hartsian Pili tekee? Tappaa! Oi vittu se on ruma. Hölvetiläinen. Yrittää hyökätä. Se on ilmassa tänne puoliksi jo. Uskomaton ketku. Hyvä ruoka-alue katsoja, jos syötte tällä hetkellä. Viidakko on vihamielinen tänään. No aina. Ei Niin. tää oo ihmisen paikka. Ei. Täällä on kaiken maailman öttiäisiä ja teräviä. Jotain, en mä tiedä mitä. Lianikasveja. Teräviä lianikasveja. Hyönteisiä joka paikassa ja koko ajan pelkät joku käärme puree nilkkaa. Ja me kuultiin tossa vähän aikaa sitten joku ihme ääni täältä. Joo. En mä tiedä, ei mitään kärryä, mä veikkaan paviaania tai jotain, mutta mu! Ihan saatanan kova ja kaiku ja passu. Niin, jossain tästä meidän lähellä. Tai ei nähdä mitään. Mikä semmosen pitää? There's monsters about. Hei nyt, katos polkukin mun. Se tonnistaa. Tuolta alas. Ei tässä ainakaan polkuu. Oi! Ei se ollut mitään. Kamerat rekki tää. Rekki päällä aina. Rekki on päällä koko reissu. Niin jo. Ne ei ihan koko ajan rekki päällä, mutta on meillä aika paljon videomatskua tullut. Ehkä joku 15 tuntia on tähän mennessä. Ei mitään. Ei mitään. Täällä on just tämmöisiä satanöttiäisiä. Totakin nopea. Ja ruma. Ja lentää. Ja lentää. Ja sillä on varmaan torhampaatkin. Mennäänkö pois? Joo, mennään ostoskeskukseen syömään. Mikä toi työtökkä oli? Ei voi tietää. Mä tiedän. Jos mä olisin pistänyt käden siihen, niin se olisi varmaan purrumo ja mä olisin kuollut. Se olisi porautunut sun aivoihin. Se olisi porautunut mun aivoihin ja alkanut kontrolloimaan. Mä johdattanut puuhun, mihin mä olisin kivettynyt. Ja sitten kun mä olisin sisäpäin muuntautunut tommoseksi, mä olisin räjähtänyt ja levittänyt itiä ympärinsä. Oliko toi nyt semmonen? Toi oli niitäkö? Näitä täällä piisaa. Joku se hyppii meidän reitille. Tai kun se hyppii ylipäätään. Niinpä. Kuka hän on? Villin rannikolla oli aika villi meininki ennenkin. 1856 joku pikkutyttö sai näyn, jota kuningas tietenkin otti todesta. Jumma menee näin. Jos tää osa kansa tappaa kaikki lehmät ja tuhoaa kaiken sadon itse, niin sit esi-isät on tyytyväisiä ja palauttaa kaikki lehmät terveempinä ja täyttää kaikki viljasiilot kukkuralleen. Tietenkin sit näin tehtiin ja tapettiin kaikki lehmät, joku 300 000 lehmää, tuhottiin sadot. Mut kumma juttu, temppu ei toiminutkaan ja joku 40 000 ihmistä kuoli sit nälkään seuraavana vuonna. Tästä sit innostuneena luottivat entistä enemmän poppamiehinsä. Ja mitä sitten oli sit joku 10 vuotta eteenpäin. Brittiläistä alkoi tulla tällä seudulla. Ja sitten siinä 70-luvulla tää osakansa ja britit otti yhteen. Oli 5000 soturia ja 500 brittiä. Mut
Xhosa-sotureilla oli salainen keino. Taikavarpu tai joku taikakasvi, mitä he sivelei kehonsa. Ja sitten brittiläisten luodit ei teho ollenkaan. Teippua käytettiin, mutta en mä tiedä, joku se meni pieleen sitten, että ei se siis toiminutkaan se heidän taikavarpu. Ja Mahtoi olla, ettei. saivat selkäänsä. Oikein tommosia hyviä esimerkkejä, miten käy, kun antaa taikauskoa ja poppakonsteja ja uskonnon vaikuttaa johonkin reaalielämän päätöksiin. Tulee tukkaan! Ja jengiä kuolee. Sitä ei paljon haittaa terävät taidot. Ei näköjään. Kyllä nuo apinat varmaan oikeasti on tosi ärsyttäviä täällä, koska ne tulee sisääntaloihin ja ne varastaa tavaraa sisältaloista. Esimerkiksi meidän hostellissa, missä me oltiin nyt pari yötä, niin siellä piti pitää leipä sisällä mikrossa. Koska se on ainut kaappi, mihin apinat ei pääse siinä talossa. Että kyllä apinat tulee sisään varastelevia, mutta nyt ne ei saa enää saaliksi leipää. Tervetuloa Durbaniin. Maailman vaarallisin turistikohde erään lähteen mukaan. Eli suomalaisten iltapäivälehtien mukaan. Joo. Ne lainas sitä muuta kuitenkin. Ei tää nyt ihan hirveän vaaralliset vaikuta. Eikä tää ole mikään ihme HC-matka, vaan ihmiset on tää lasteskaan siellä ulkoiluttaa koiriin. Se on skandaalin hakuisuutta. Paskapuhetta. Siinä on 2 koko logoa vierekkäin. Hello, welcome to South Africa. My name is Cyril and I'm at Gibela Lodge. Täällä on niin rauhallista ja turvallisen olosta. Ei me olla ainoat jalkaisin täällä näin. Myös muutamia valkoihoisia nähty jalkaisin liikenteessä. Valkoihoisia jalkaisin. Kyllä. Uskomatonta, mutta totta. Kyllä. Durban oli oikein kiva paikka. Kyllä. Me piti alun perin skipata se kokonaan sen takia, että me luultiin, että se semmonen niin, että se on se Johannesburgin tapainen köyhyyden ja saasteiden riivaama suurkaupunki, mutta se oli niinku kivoimpia kaupunkeja, missä mä tuommoissa isoissa on käynyt. Ei me kauan oltu, etten nyt kaikki puoli ehtinyt näkemään, mutta puhtaalta, turvalliselta. Ja vaikka se on sellainen iso subtrooppinen kaupunki, niin siellä ei ollut yhtään hyönteisiä. Aamupalapöydässä marmeladit siellä niin vaan ja ei yhtään pörriä hyppimässä missään. Se on omaa aikaa sekä mukavaa että pelottavaa. Jep. No, nyt saatiin aurinkokin esiin. Oikein lämmin, kiva keli. Joten me lähdetään pois täältä. Joo. Mennään vähän puittellaat vai jonnekin sun muu taas. Joo. Taas vuoria kohti. Ehkä päästään vähän liani leikkimään tänään. Fiilistelemään Tarzanina puiden latuihin. Kyllä. Hei, mennään tästä jo. Hei, nyt. No niin, vituiksi meni. Rikki päältä. Laitoinko se? En tiedä mitä piti sanoa, mutta jos jotain nyt sanois. Ollaan menossa ziplineen Canopy Tours. En mä tiedä mikä suomeksi mahtaa olla. No vaijerin varas mennään puulottavasta toiseen. Ja Jeriä pelottaa. Sua pelottaa niin paljon kohta.
Sä roikut joku vaijerin parasta sen puulatlas. Terve! Sen piti olla sellainen rauhallinen luontoretki, mutta nyt Lonely Planetissa luki, että se on extreme-urheilua. Ja jos pelottaa korkeat paikat, niin ei ole syytä lähteä kieppumaan vaijerin varassa kuullet vasta toiseen. Ja nykyään mua pelottaa korkeat paikat. Olen jo 2 päivää pelottanut korkeat paikat. Mä en oo pudonnut kertaakaan kallioon, niin hyvin voi mennä. Niin. Jiri sen sijaan joutuu vaihtamaan kalsarit useaan kertaan. And after that, you take that one, go for the highest one, for the cliff one. And then we take the slide lenders to waterfall platform. That one's 110 meters long. Yeah, that one maybe you can take your photo, including the waterfalls there. All right, just help me to read and sign in the form, please. Right, go. First, go. Go. No brakes. Yeah. Fast. Because no monkey business we need. No monkey business today. Yo. Full speed ahead. Okay, one hand's here. Right, sit. Just a sec, not too tight. Just make like this. Okay. Right, ready. Fast. Get at it. Whoa, that looks nice. It's like this. Mind the camera. Set it. Yeah, boom. Sharp. Pelottaako? Joo, pelottaa. Itkee. Okei, nyt mennään. Otatko sä video? Joo. Oikein. Okay. Alright, see that. Chip. No need for the tree there. Jep. Not like him, man. Thank you guys, right, welcome to South Africa Canopy Chores, eh? You won't find the biggest and the largest canopy chores right here in Kakru. It's here, and the biggest and the best one. Cheers, eh? Great! Great. Okay, go. Hey, first. Tää on sopivalla tavalla pelottavaa. Ei silleen, että vitsi, että nyt mä todennäköisesti kuolen. Vaan silleen jännällä tavalla pelottavaa. Pakko päästä pois. Seal of approval myönnetty. Ilmoipidellä. Tihuttaa taas. Tihuttaa kuin ämpäristä kaatamalla. Mutta hei, onneksi sisällä on kuiva ja lämmin. Niin, ei kun ootas. Joo, ei ookaan. Sisällä on 12 astetta ja kosteaa. Sisällä on Englanti. Mut kohta tulee Nigel ja kertoo mitä te kämppä maksaa. Niin. Me vaan tultiin tälle sisään. Joo, menkää sinne. Joo, Nigel tulee. Nigel Nigel tulee hoitaa. katsomaan. Mut mitä tää maksaa? Nigel kertoo sit. Ei oo äijää näkynyt. Joo. Nyt mä vaan röhmitään täällä ja odotellaan, että se tulisi. Onneksi täällä on pubi. Mennään sinne syömään. Joo. Varmaan tosi hyvää ruokaa. Toivottavasti Nigel löytää meitä pubista. Mä ajetaan fish and chipsia pakoon. Tuon majapaikassa olisi ollut fish and chipsia tarjolla. Ei mitään muuta. Me ajetaan nyt 20 kilsaa, että saadaan jotain pikaruokaa. Ja ilma on tämmönen monilta jo Panaman reissulta tuttu sumu. Kyllä. Ja aiemmin tältä reissulta sumusade.
Täällä on kuulemma joka vuosi tähän aikaan 35 astetta lämmintä arskapaista. Paitsi tänä vuonna. Hyvä meininki! Aina! Taka kerta kun hotellinpitäjä, 40 vuotta paikalla asunut englantilainen herrasmies, sanoi, että huonoin keli mitä hän muistaa ikinä ollut. Instanttia, joka aamuun tekee hyväksi. Myrkkyä. Jos tän Nissanin nyt vielä jaksais tän viimeiset vähän päälle 400 kilsaa Johannesburgiin ja sit, no vähän siellä lentokentällä. Ehkä 500 kilsaa. 500 ehkä yhteensä vielä ja pitäisi jaksaa. Että ei muuta kuin menoksi. Juu. Nonni, johannesburgilainen ruuhka. Tässä ollaan. Meillä on vähän pieni sänky nyt. Vähäsen. Mut tää on melkein halvin majoitus mitä meillä on ollut. Ja tähän sisältyy aamupala, netti ja tää on Johannesburgin parhaimmalla alueella. Niin ei oikein voi valittaa. Joo, oli mukava täti pitämässä. Pesi meidän sikatiskitkin. Tilattiin takeawayta tänne. No, mikä sitä nyt olisi? Pedenbergistä paikkaa. En mä eksattu lähteä ajelemaan tonne Johannesburgin sateiseen yöhön etsimään se puskaa. Joo, ei millään pysty. Niin, että tässä nyt sit yritetään nukkua. Mutta Niin. patjassa on lämmitys. Ja lämpöpatteri myös. Ikkunasta tuulee korvaa. Joo, verhot heiluu oikein niin metrikaupalla, mutta 10 senttikaupalla. Että ei oo ihan eristykset kunnossa. Se ei meinannut päästä meitä tänne näin, kun se katsoisi, että ei, niin pieni sänky. Eihän päästä teitä tänne näin. Et hän olisi tuossa kaverin paikka, että maksaa 770, tää oli 315. Niin, ylituplasti kalliimmin. Niinku reilusti ylituplasti Ei me kalliimmin. sit sinne lähetty. Se yleensä ottaa jostain, ei tarvitse ritisemään kova isku palleja vaan. Niin se yleensä on Joo. toinen hiljaa puolisen tuntia saa unen päästä kiinni. Tai sit 2 sormea kylkiluiden väliin. Ne toimii. Hyvää yötä. En muista olleeni missään, missä liikenne toimisi näin hyvin kuin täällä. Täällä on nyt, en mä tiedä johtuuko sateesta vai mistä, mutta liikennevalot on paskana täällä tässä kaupunginosassa, missä me ollaan liikenteessä. Ja tiet on aivan täynnä autoja, mutta jokainen risteys vetää ihan täydellisesti. Ketä ei tööttää, ketä ei tule, ketä ei tunge. Kaikki antaa toisilleen tietä, vuorolla mennään. Mahtavaa. Etä Afrikka. Jep. Ei Ihan näytä uskomaton. sieltä liikenteessä. No niin, selvisi, että miksei liikennevalot toimi. Koko tästä kaupunginosasta sähköt poikki ja sen takia myös toi museo on suljettu. Ei mahda. Just kun oltiin lähdössä parkkipaikalta pois, niin sähköt palas.
Me nähtiin tuolta kauempaa, että vessaan syttys valo tänne. Ja nyt porttikin auki. Päästään sittenkin museoon. Jee! Tästä nyt sit joutuu jonon valitsemaan. Kumman itse valitset? Tänne on mentävä. Oli kyllä opettavainen käynti Apartheid-museossa. Etelä-Afrikan hallitus on ollut niin oikein supersikaa ennen. Ja tuossa 80-luvullakin niin salamurhautti omia kansalaisia ja kaikki aktiiveja, mustia, valkoisia, ei niin hirveästi syrjitty siinä suhteessa. Räjäytettiin rakennuksia, jotta kansalaisjärjestöt ei voisi kokoontua ja hyökäiltiin vähän naapurimaihin, jotka halusi tukea sitten tätä mustien vapautusjärjestöä täällä näin. Ja jengi ihan telotettiin kansalaistottelemattomuudesta. Plus tietenkin, että paljon jengiä teki itsemurhia selleihinsä. Ne hyökkäs kans Namibiaa ja Angolaa metsästämään niitä Afrikka-puolueen jäseniä, joka se puolue oli julistettu laittomaksi. Ne metsästi niitä sit ympäri Afrikkaa. Sinällään tosi ihme, koska se hallitus on ollut niin kova sikailija täällä, että miten se on onnistuttu siinä muutoksesta 90-luvun alussa, eli oliko se 91 vai 90, siinä rajalla kuitenkin, kun nämä kaikki puolueet niistä poistettiin se laittomuusosa, ja niistä nyt tuli laillisia ja poliittiset vangit päästettiin vapaiksi. Ja 94 oli ekat vaalit. Että maa oli tosi lähellä niin sortua täydelliseen anarkiaan ja sisällissotaan. Et mun mielestä on ihme juttu, että näinkin hyvin on päästy siitä yli ja että maa on tässä jamassa kuin nykyään. Et silloin tuli aika kovat väännöt 90-luvun alussa täällä näin. Hiukan ristiriitainen tunnelma jää Etelä-Afrikasta. Aluksi oli silleen, että tää on kuuma nouseva talous ja täällä menee kohta tosi lujaa, kun tulee musta keskiluokka, joka kuluttaa ja niin edelleen. Sitten tuli Eastern Cape, kumos kaikki nämä, koska siellä on ihan jämähdetty 20 vuoden päähän, sieltä ei tapahtunut mitään. Sitten tuli taas KwaZulu-Natal, kaikki oli jälleen hyvin. Vähän vaikea sanoa, että mihin tämä maa on menossa. Aivan mahtava luontokohde. Sitten täytyy kyllä antaa mielettömät pisteet. Paras, missä mä oon käynyt. Niin varsinkin Kruger. Paras, missä mäkin. Se oli ihan mieletön setti. Mutta siis muutenkin, ei pelkkä Krugeri, mutta muutenkin tuo luonto on tosi mahtava täällä. Tosi vaihtelevaa maastoa kaikkialla ja upein maisemia jatkuvasti. Ei voi valittaa sen puolesta. Et varsinkin luontomatkailijoille niin suosittelen. Lämpimästi suositellaan. Niin, monet matkailijat on tietenkin huolissaan ja turvallisuudesta. Ja oltiin mekin. Mut ei se ole niin iso asia, koska ne tilastot tulee hölmöistä turisteista ja väärin paikkoihin menevistä turisteista. Niin täällä kun on järkipäässä eikä lähde kikkailemaan, niin hyvin pärjää. Ainoat paikat, missä tunnettiin olomme uhatuksi, oli Eastern Capeissa. Wild Coast. Missä oli köyhiä mustia paljon. Autokulttuuri tosi hyvä. Joo, toimii. Muutamia kaahaileviä idiootteja tavattiin, mutta niitä nyt on joka maassa. Muutamia intialaisia, joista ei tarvi muuta mainita. Autoilijalle tehty maa. On, toimii. Eli lento Johannesburgiin, auto alle ja Krugeriin. Toimii. Jep. Semmonen huomio vielä tuosta Afrikan matkasta, että viimeiset rasistin rippeet jäivät sinne, koska no, siellä oli, tapas niin paljon fiksuja mustia ja ei oo mitään eroa rotujen välillä, mutta kulttuurin välillä on sitäkin enemmän. Esimerkiksi se osat
tai on edelleen ihan älyttömän tyhmää porukkaa. Sekäys tuli tuolla aika rumasti näkyviin ilmi. Mitä huonompi paikka, mitä kurjimmissa oloissa ihmiset asus, sitä varmemmin siellä oli kristittyjä lähetyssaarnaajia. Joo, ne oli Tuli semmonen olo, että ne on haaskallisia niin rumasti. Viemässä Herran sanaa. Vai joko kenties hyötymässä vähäosaisista, helposti kusetettavista. Siiderit. Britit. Iso plussa. Iso kiitos heille. Ainoa plussa. Britit on vienyt siiderit Etelä-Afrikkaan ja ne on sairaan hyviä ja halpoja. Viinimaana kanssa Etelä-Afrikka on mahtava. Täytit sä se? Joo. Harri. Juttelin paljon matkustaneen vierustoverin kanssa tuossa lennolla. Se kertoo vähän ikäviä tarinoja Johannesburgista. Sen samassa firmassa ollut työntekijä, joka oli siellä työmatkalla, niin oli aseellisesti ryöstetty ja oli sitten suomalaiseen tapaan vastustellut. Niin, että se oli suomalainen ollut? Joo. Okei. Oli sitten ammuttu. Itse asiassa mä en tiedä, onko se suomalainen, mutta samassa firmassa kuitenkin. Niin. Joo. Ja sitten toiset tutut, kun oli asunut Johannesburgissa, ne oli vetänyt braai siellä takapihalla tuttava porukan kanssa, niin oli konepistolien kanssa tullut porukat sieltä jostain. En tiedä, olis Niin, tullut aina yli vai jostain. mistä. Joo. Ja tyhjentänyt talo sit sillä aikaa, kun ne grillas siinä, niin sanonut niille vaan, että pysytte siinä ja me tyhjentään teidän talo. Niin ne oli vaan miettinyt, että uskaltaako tässä juoda olut sillä aikaa, kun talo tyhjennetään. Että Ei se Johannesburg sitten taidakaan olla ihan niin turvallinen, mikä meidän alkutunnelma jäi. Meillä kävi hyvä tuuria sillä lailla, että on se aika paska paikka. Älkää Joo. menkö sinne. Joo, skipatkaa se. Skip Johannesburg. Terve! Tervetuloa ehjänä takaisin. Kiitos.